sen verran nyt vielä tuosta Weinsteinista, että Weinsteinillähän seurasi tästä tosiaan se, että hän lensi pois Directors Guild of Americasta, hän lensi pois Akatemiasta, hän joutui lähtemään omasta firmastaan, ja sitten hänen tuottamansa elokuvat siirrettiin ensi vuodelle. Mm. Eli niitä, sitä julkaisupäivämäärää lykättiin eteenpäin. Mutta se, mikä siinä oli mun mielestä hämmästyttävää, oli, että nyt on väitetty myöskin, että NBC on ollut tietoinen tästä tarinasta jo jonkin aikaa, ja että sitä vaikutusvaltaa olisi käytetty myöskin siihen, että tämmöinen tietysti rahalla pyörivä, mutta jollain tavalla riippumaton uutisorganisaatio, niin se olisi kieltäytynyt julkaisemasta juttuja, jotka olisi paljastanut. Aika uskomatonta. Tai siis... Niin, siis mä en tiedä minkä... Eikö uskomaton, uskomaton on väärä sana. Tarkoitin vaan sillä lailla, että siis... Miten toi on mahdollista, että noin voi käydä? Joo, enkä mä tiedä, että pitääkö nämä jutut täysin kutiaan, mutta mutta ehkä se kuvastaa sitten vaan sitä, että tämmöinen kulttuuri on oikeasti olemassa. Ja miten paljon valtaa sillä ihmisillä on. Mm-hmm. Mutta sitten toiselta puolelta mä ajattelen tätä asiaa myöskin siltä kantilta, että nythän oli esimerkiksi Dustin Hoffman, hän oli ollut yksi näistä, jota oli syytetty. Se oli aika creepy. Luit sä sen? Mä luin jonkun tämmöisen niin kuin, periaatteessa niin kuin kohtauksen. Dustinin seksuaalinen ahdistelu, The Scene. Ahdistava luettava, todella ahdistava luettava. Okay, mitä siinä oli? Mitä se siis sitten sisällä? Siis noin niin kuin pääpiirteittäin. Pääpiirteittäin siinä oli joku nuori naishenkilö, joka, mä en muista mitä duunia se teki, mutta kuitenkin sillä aika läheisesti Dustinin kanssa. Ja se oli esimerkiksi kysynyt, että mitä se haluaa aamupalaksi tyyliin. Se sanoi, että your left breast tai jotain tämmöistä, ja sitten jossain vaiheessa, miten se oli, mä tykkään jostakin, se oli sanonut sille vastauksena taas, mä tykkään jostain, oliko se niin kuin hard boiled eggs and soft clitorises tai jotain, siis tämmöisiä ihan niin kuin, siis tämmöisiä, mulle tuli semmoinen Hannibal Lecter, tai siis semmoinen niin kuin, Jesus Christ, Dustin. Niin kuin todella creepyä shittiä. Joo. Tämä on varmasti, siis mä en ota tähän sinänsä mitään kantaa, mutta nyt tämän Weinstein-efektin seurauksena on aika moni liuta porukkaa, joille on asetettu erilaisia syytteitä. Ja sitten siellä on ollut myöskin semmoisia, että siellä on jotain ihan yksittäisiä, kun mä en tiedä, onko tämä Dustin Hoffman asia, mutta silloin kun mä kuulin siitä, niin niitä oli niinku yksi, että yksi ihminen oli syyttänyt. Voi olla, että tämä on levinnyt, mutta mä otin tämän esille lähinnä sen takia, että Rogan puhuu myöskin siitä, että millä tavalla tämmöinen anonymiteetti netissä, että esimerkiksi Twitterissä, niin kun ei kaikki Twitter-ihmiset ole mitään Twitter-julkimoita. Että siellä saattaa olla vain joku tämmöinen, saattaa olla vaikka joku tämmöinen, itsellä joku semmoinen tagi, missä on vaan sarjanumeroita. Että se on täysin niin kuin tämmöinen anonyymi tyyppi, joka sitten vaan kokee esimerkiksi hupaisaksi asiaksi, niin ruveta syyttelemään erilaisia ihmisiä, nostella erilaisia paskamyrskejä. Eli toi semmoinen trollata. Aika monissa näissä tapauksissa, esimerkiksi jos sä joudut johonkin tämmöiseen vyyhtiin, tavallaan, että sut repästään mukaan. George Takei oli ollut myöskin yksi tämmöinen tyyppi, joka oli repästy mukaan, joka mä nyt hartaasti toivon, että hän ei ole osa, jälleen kerran, että hän ei olisi osa tätä, koska mä oon jollain tavalla tykännyt hirveästi Takein tästä niin kuin eläkeläisurasta. Joo, se on aivan mahtavaa. Niin
Mutta se ylipäätään, että sä joudut mukaan tavallaan tähän tämmöiseen systeemiin, niin, niin. Se niinku automaattisesti repii sut myöskin semmoiseen tilanteeseen, että oli se piti se paikkansa tai ei, niin se tilanne on vaikea. Kyllä. Ja jos käy niin, että kyseessä on ihan puhtaasti tämmöinen trolli tai jollain tavalla muulla tavalla pahaa tahtova entinen vaikka tota noin, niin romanttinen yhteys, joka sitten kokee kokeneensa vääryyttä siinä tilanteessa ja haluaa jollain tavalla kostaa tai jotain muuta vastaavaa, niin se on kyllä, että tämmöisessä Weinstein-efektissä ja Me Too-tyyppisessä jutussa voi olla myöskin siinä mielessä niitä varjopuolia. Ja mä en sano sitä, mä en millään tavalla väitä sitä, että se olisi millään tavalla valta tai pääasiallisesti negatiivista, ja varmasti ne ihmiset, jotka on siellä valmiit syyttämään toisiaan, niin niillä täytyy olla aikamoiset valmiudet puolustaa niitä asioita. Mutta jos se on kyse on tämmöistä anonyymistä hahmosta, niin se on ikävää myöskin mun mielestä, jos sen seurauksena niin kuin ihmiset joutuu kärsimään syyttä. Jos sen hoitaa edes jossain määrin loogisesti, tai jos on joku hyvä PR-ihminen ja vaikka lakimies, niin jos joku syyttää sinua ja se on anonyymi, niin ei se vaadi oikeastaan muuta kuin sen, että selvitetään. Sillä aivan avoimesti, siis tietyllä tavalla tekee sen Louis C.K.-jutun, mutta ilman sitä, että mä tein sen, vaan niin kuin, että selvitetään tämä juttu. Että kuka ikinä sä ootkin, niin come forward. Joo, mutta mä en ole tehnyt tätä. Joo, tämä varmaan pitää, siis mä ajattelen myöskin, että tämä varmasti pitää paikkansa niin kuin jollain tavalla ideaalimaailmassa. Mutta sitten on myöskin tämä niinku court of public opinion, joka on kuitenkin semmoinen, että sitten kun sä joudut tavallaan johonkin tämmöiseen, tai se on nähty, että jos sä joudut johonkin tämmöiseen, niinku, sut yhdistetään johonkin tämmöiseen asiaan, siis niin sillä voi olla oikeasti peruuttamattomia seurauksia siitä huolimatta, koska ihmisiä kiinnostaa ne isot otsikot. Joo. Niitä ei kiinnosta se, että 2 päivää myöhemmin tulee joku pieni korjaus ja sanotaan, että hei muuten, tämä hemmo ei ollutkaan raiskaaja. Siis tuosta oli Hesarissa oli iso juttu sitä Kallion lukion opettajasta, joka oli ilmeisesti ahdistellut oppilaitaan, ja se prosessi on kesken. Ja sitten joku toimittaja kirjoitti sitä jutun, että ei tarvitse googlata kuin muutama sekunti, niin sen ihmisen tiedot saa selville, että kuka se ihminen, kenestä tässä nyt puhutaan. Että se ongelma on siinä, että kun joku asia on uutinen ennen kuin kaikki faktat on selvillä, niin se voi olla vähintäänkin mainetta vahingoittavaa, mutta myös ehkä jopa vaarallista. Joo, siis kyllä siinä pitäisi olla semmoinen jonkin sortin vetting process. Mutta tietysti kyllä se on mahdotonta niin ylipäätään. Niin, koska tieto leviää niin nopeasti ja sille ei oikein voi tehdä mitään. Että se on varmaan niin kuin, kuten yhden Schwarzeneggerin leffan nimi on Collateral Damage. Siellähän siis loppujen lopuksi sieltä se viisaus aina löytyy Schwarzeneggerin elokuvista, totta, niiden nimistä. Tavalla tai toisella, niin se palautuu sinne. Se kaikki tiet vievät Roomaan. Niin. Mut sitten toinen semmoinen ihan pieni pointti tässä, tai pieni pointti, mutta Brett Ratner hän on ollut yksi myöskin näistä. Niin kuka kieltäytyy? Gal Gadot. Joo. Tästä mun piti itse asiassa just sanoa, että Ratner on kammottava ohjaaja. Niin Ratnerin kaikki tuotokset, mitä Ratner on tehnyt, ja hän on siis myöskin kehdannut kajota mun rakkaaseen ryhmääkseni, niin on hyvin pääsääntöisesti ihan hirveätä sontaa. Ja on. Mä vihaan Ratneria monella eri tavalla. Hän myöskin onnistui tuhoamaan niin kuin Hannibalin, tai kun hän ohjasi Red Dragonin uusinta versio, joka sekin on ihan hirveä turaa. Tai no niin, no siis pääsääntöisesti hän on tehnyt pelkästään hirveä turaa. Jos googlaa Ratneria ja katsoo sen naamaa, niin ymmärtää sen, että niin kuin tästä ihmisestä, vähän samalta kuin Weinsteinista, niin tästä ihmisestä tuskin tulee kauheasti mitään hyvää. Ja Gal Gadot oli nyt ilmoittanut, että hän ei halua, hän sanoutui irti Wonder Woman jatko-osasta, jos Ratnerin
tuotantoyhtiö Ratpack on siinä edelleen. Ratpack, siis Ratnerhan on siinä mielessä mielenkiintoinen tyyppi, että hän on ohjaajana surkea, hän on tehnyt surkeita elokuvia, mutta Ratpack Entertainment tällä hetkellä on lähes niin kuin nykyajan Miramax. Mm. Eli se, että millä tavalla hän on, jos ottaa Wikipediasta Ratnerin sivuun, niin siellä ei mainita Wonder Womanista sanaakaan. Mutta se, että hän on Ratpackin johdossa, niin tarkoittaa sitä, että hänellä on sormet todella monessa eri sopassa ja isoissa Hollywood-tuotannoissa. No. Ja pelkästään tämän edellytyksellä niin Gadot on ilmoittanut, että hän ei halua olla tässä mukana, ja se tulee olemaan mielenkiintoista nähdä, mitä siinä käy, koska et onko Gadolla oikeasti niin paljon niin kuin vetovoimaa tässä vaiheessa, koska hän on kuitenkin suhteellisen tuore on. Tähti, ja, mutta et hän on niin kuin hetkessä noussut niin kuin meteorin lailla. Kyllä. Et onko hänellä oikeasti, no Ratner on mun käsittääkseni, siis sitä on myös syyttänyt niin kuin tyyli useat, en muista oliko jopa kymmeniä ihmisiä, jotka on syyttänyt tästä asiasta, että sinänsä niin kuin, se voi olla, että hänenkin uransa on tietyllä tavalla on menossa niin kuin Weinsteinin suuntaan. Mutta jos nyt käy niin, että näitä ei todenneta, näitä, että hän saa sovittua nämä jutut tai jollain tavalla keploteltua itseään siitä pois tai sitten osoittautuu, että se on, no, jos on noin paljon syyttäjiä, niin se harvoin on niin, että ei mitään ei olisi tapahtunut. Mutta joka tapauksessa, jos ei tämmöistä tapahdu, niin mitäköhän siinä tulee käymään? Se on hyvä kysymys, koska tuon eka Wonder Womanin jälkeen, niin se, että sitten sanotaan, että ne uudelleen roolittaisi sen, niin se tuntuisi aika, siinä on kuitenkin, pitäisi nähdä se ikään kuin se blueprint, se pohjapiirustus, että miten se niin kuin verkosto, joka tekee sen elokuva, on rakentunut ja mikä rooli kenelläkin siellä on. Että ja sekin tulee merkkaamaan aika paljon, että jos Justice League on ihan kammottavaa uraa, niin sit voi yhtäkkiä käydäkin niin, että Gadot ei olekaan enää niin. Koska tää on se business, tää on siis ikävällä tavalla tää on se business, että yksi tommonen mega elokuva, niin saattaa myöskin niinku lätsäyttää sen hahmon. Tai siis lätsäyttää hänen star-meterinsä jollain tavalla. Joo, tietyllä tavalla. Mutta se on kuitenkin onneksi ensemble elokuva, eli se Wonder Woman. Pelkästään Gadot syy, jos niin, se on ihan hirveän niin. Tottu. Ja, siis siitähän on tullut ekat tämmöiset Twitter-arviot ulos, jotka on ollut positiivisia. Joo. Ja sille ennustetaan todella suurta avausviikonloppua, mitä se oli 120 miljoonaa Jenkeissä. No sitä mä en yhtään epäile. Sitä mä en epäile hetkeäkään, etteikö se avausviikonloppu olisi suuri siitä huolimatta. Siis olihan noilla, siis näillä flopanneillakin on ollut niin kuin hyviä avausviikonloppuja, koska ne on semmoisia elokuvia, joita ihmiset haluaa katsoa ja ne haluaa nähdä niitä ensimmäisenä ja sitten ne haluaa myöskin päästä mahdollisesti haukkumaan niitä ensimmäisenä. Mutta kun Wonder Woman oli kuitenkin myöskin kriitikkojen mielestä toimiva elokuva ja mitä sitten taas Batman vs. Superman ei ollut. Ei niin. Tosin ei se siinäkään, eihän siinä missä, en mä usko, että Batman vs. Supermanissäkään, niin mulle ei ole ainakaan semmoinen olo, että missään kohtaa olisi eritelty, että se olisi erityisesti Wonder Womanin syy, minkä takia se elokuva olisi huono. Ei. Että ne oli sitten ihan, ne oli ihan muut syyt. Niin. Mm. Sitten yksi mielenkiintoinen juttu, joka liittyy sitten myöskin tähän, on se, että aika monethan näistä, esimerkiksi Weinsteinin menneisyys, niin siellä on ollut epäilemättä aika paljon semmoista, että on vaan tuupattu rahaa johonkin suuntaan, jotta nämä ikävät huhut painuisivat piiloon. Mm. Ja Kalifornia on nyt harkinnut sitä, että se tekisi laittomaksi tämmöisten salaisten sopimusten tekemisen seksuaalisen häirinnän liittyvissä tapauksissa. Tuo on varmaan todella hyvä. Niin, että ei pystyisi enää tavallaan niin kuin ratkaisemaan rahalla pelkästään. Tai sitten jos sen haluaisi ratkaista rahalla, niin sen joutuisi tekemään oikeasti laittomasti. Et sit se on niinku se salkkukäteistä ja saa pauloa. Et niinku kori.
Joo, mutta siis toi on tosi hyvä, koska kyllähän sen pitää oikeasti tuommoiset asiat pitää käsitellä niin kuin oikeassa oikeussalissa. Mm. Et ei mitään tuommoisia, että kukaan ei tiedä mitä tapahtuu ja jotkut vaan sitten sopii jonkun asian. Ei siinä ole mitään järkeä. Niin, ja se toimii myöskin, mä näkisin, että se toimii myöskin toiseen suuntaan, koska myöskin varmasti semmoisille tyypeille, joilla ei ole tavallaan pohjaa, niin kuin tämmöisiä onnenonkia tyyppisiä, että on riittävästi jotain tietoa jostain, että voidaan kuvitella, että jos tämä asia menee oikeusistuimeen asti, niin se maksaa enemmän kuin että mä tuuppaan tälle tyypille 100 000 rahaa käteen ja kyllä. En joudu huolehtimaan siitä, niin se myöskin jollain tavalla vähenisi. Toki siinä on sitten ehkä se varjopuoli myöskin, että nämä tyypit, jotka on kokenut tämmöistä vääryyttä, niin ne saattaa joutua avautumaan semmoisista asioista, mistä ne ei haluaisi avautua julkisesti. Mutta pääsääntöisesti mä ehkä kokisin kuitenkin, että ainakaan se ei silloin tue sitä niin kuin kulttuuria. Mm. Että sä et voi niin kuin aina vaan vedota siihen, että koska fyrkkaa on, niin voidaan jatkaa. Se on tietysti helppo sanoa, kun itse ei ole siinä tilanteessa, mutta siis... Vielä! Once more through the breach. Mutta tommoset uudet hyvät muutokset usein vaatii just sen, että jotkut ihmiset on sitten todella rohkeita ja menee puhumaan hirveistä asioista, mitä niillä on tapahtunut oikeussaleihin, joka sitten johtaa siihen, että niitä asioita ehkä tapahtuu vähemmän, koska ihmiset alkaa nähdä, että näillä on oikeasti seurauksia. Et mä luulen, että niinku, sanotaan vaikka, että Harvey Weinstein olisi tullut tämän ajan jälkeen tuohon asemaan, ja siellä olisi tämä, niinku, nämä asiat olisi jo tapahtunut, niin ei se olisi varmaankaan käyttäytynyt noin, koska ne seuraa. Yleensä siis Jordan Peterson, semmoinen psykologian tohtori Kanadasta, niin se ilmeisesti on Dostojevskin kirjoissa oleva ajatus. Mutta se pointti oli kuitenkin siinä ajatuksessa se, että niin kun, onko sä oikeasti hyvä ihminen vai pelkäätkö sä vaan niitä seurauksia? Et monestihan se menee niin, että me vaan pelätään sitä, että no mitä tapahtuu, jos mä jään kiinni. Mutta ei me oikeasti olla niin hyviä ihmisiä kuin mitä me halutaan kuvitella. Mutta se seurauksien pelko on hyvä siinä mielessä, että se pitää ihmiset kurissa.